No omasta kokemuksesta voin suositella siuntio- ja vuodeosastoa tietenkin vaikka vastavalmistuneille, koska itse olen nähnyt sen, että se toimii kyllä hyvin. Ja mun mielestä spesiaalia on se, että pääsee oikeasti lääkärikierrolle niin kuin sairaanhoitaja- ja lääkäriparina. Mä en hirveän monesta paikkaa niin kuin tämmöisestä vastaavista vuodeosastoista, niin en tiedä, että olisi ihan näin, että niin kuin parityöskentelynä pääsee. Siinä oppii ihan valtavasti ja on niin kuin tosi avartavia tämmöiset hetket niin kuin sairaanhoitajan uran kannalta. Toisaalta mä oon huomannut, että semmoinen sairaanhoitaja, joka on kyllästynyt semmoiseen ison sairaalan pöhinään, eikä ehkä kaipaa enää sitä kaikista kiireisintä arkea. Ja oon huomannut, että ihmiset on tehnyt sellaisia ratkaisuja, että vaihtelun vuoksi tai sitten muuten hakee jotain uutta tai vähän rauhallisempaa työympäristöä. Semmoista pienimuotoista sairaalaan verrattuna jollain tavalla, että lämminhenkisempää.